Kala, joka puree kuin vihainen rakki. Kirjolohi kertaa 10. Se älytön vetämään. Sieltä tulee kyttyrä. Se oli vilkas, nopea. Aivan timanttinen punaisen lihan kala. Siitä tulee kutuaikana peloton rumilus, joka raivaa tiensä ahtaimmistakin raoista. Atlantin lohi on lähes kadonnut ja tilalle on vyörynyt kiistelty kalalaji. Mahtaako sen armeija kolkutella jo Itämeren portteja? Otetaan selvää. Mutta mikä on kyttyrälohi? Se on tasan 2 vuotta elävä Tyynenmeren kalalaji, joka kasvaa 3-kiloiseksi. Kutuasussaan se on rujo, mutta juuri jokeen nousseena se on peilikirkas ja ensiluokkainen arvokala. Meillä on käsissä ihan oikeasti erittäin arvokas vedellinen luonnonvara. Kyttyrälohi nousee jokiin joka toinen vuosi, ja se on uinut Tenoon Venäjältä, joka aikoinaan istutti niitä omiin lohijokiinsa. Entä Itämeri? Onko mahdollista, että kyttyrälohet uivat myös sinne? Kalastusmatkailun tulevaisuutta opiskellaan siellä, missä tapahtuu. Tää kyttyrähomma on ihan uusi nyt. Tällä kertaa Lappien kalastuskoulun matka on vienyt opiskelijat uuden ilmiön äärelle, selvittämään kyttyrälohen kalastuksen salaisuuksia. Ihan kato, sieltä tulee kyttyrä. Ai jestas. Haavimies. Oh. Tää on kyllä vähän paha, ei noista miehistä on muuhun kuin haavittamista. No se on kyllä syvällä. Tämä on Euroopan suurin lohijoki, Teno. Jo 6. vuotta alkuperäisen Atlantinlohen kalastus on täällä kokonaan kielletty kantojen romahduksen vuoksi. Lohen häviäminen on saanut Tenojokilaakson alakulon partaalle. Se on aikamoinen semmoinen identiteetin riisto, jos ei pääse kalastamaan. Se, että keväällä odotetaan, että jäät lähtee, tervataan veneet, tervan tuoksu, se, että laitetaan veneet kuntoon. Eränkäynti ja kalastus eivät ole täällä vain harrastuksia. Ne ovat pohjoisen elämän sielu. On ollut niin kuin surua, ihan suoraan sanottuna surua. Näitä meidän nuoria, mitkä on lähtenyt opiskelemaan, niin onko niillä sitä vetoa enää takaisin? Onko tämä vieraslaji Tenon lopullinen tuho vai kokonaan uuden aikakauden alku? Kyllä sitä ihmiset varmasti tulisi tänne pyytämään ja sais hienoja elämyksiä ja paikalliset sais vähän siitä lisätienestejä. Kyllä sen tunsi, että kyllä nyt on kyttyrä tai joku muu isompi veijari. Hienohan se on. Samaan aikaan kun paikallinen matkailu näkee kyttyrälohessa uuden mahdollisuuden, Norjan valtio luokittelee sen yhä tiukasti haitalliseksi vieraslajiksi. Jos sitä kyttyrälohen määriä halutaan rajoittaa ja sen levittäytymistä kohti Länsi-Norjaa ja eteenkin päin rajoittaa, niin ei oikeastaan ole muita keinoja. Onhan tämä melkoinen mittakaava, että tämä on tässä noin 400 metriä leveä tämä joki ja rannasta rantaan on vedettävä aika tukeva pato. Jos siellä on poikkipato virtaavassa vedessä, niin ajattelin, lohen nousu estyy ja se, että miten ne smoltit pääsee sinne mereille, niin se on toinen asia. Ongelmahan ei olisi mikään, jos meillä ei olisi Atlantinlohta ja meritaimenkantoa, mikä on nousemassa tänne jokeen, olisi vaan pelkästään se kyttyrälohi, niin kyllähän sen nousu pystyttäisiin estämään. Näillä kaloilla ei ole omaa kotijokea, kuten Atlantinlohella, joka vuosi toisensa jälkeen palaa lisääntymään samoille soraikoille. Tämän vuoksi Tenon patoaminen saattaa olla riski joen vähille lohille. Itse naivisti ajattelin, että kun ollaan yhteisen joen molemmin puolin, niin tahtotila on sama, että patoa ei pitäisi sinne laittaa, varsinkaan kun ei tiedetä, että kuinka paljon siitä on sit haittaa loppujen lopuksi. Tämä on inhottava siinä mielessä, kun tämä on rajajoki, niin ei sillä vesijoen omistajalla, niin ei sillä ole päätäntävaltaa. Etenkin 23 vuoden voimakas kyttyrälohinousu toi semmoista herätystä siihen, että hetkinen, tännehän tulee punalihasta kalaa sankoin joukoin. Kyllä tässä laaksossa on ihan selvä mielipide, että se on vieraslaji, mitä pitäisi pystyä hyödyntämään. Kuvittele paikkakunta, jonka ainoa suuri tehdas yllättäen suljetaan ja kaikki työntekijät jäävät puille paljaille. Juuri niin kävi täällä, kun joki pistettiin kiinni.
Mutta voisiko kyttyrälohen ympärille syntyä uusia elinkeinoja? Ei muuta kuin tervetuloa Tenojoen tutkimusasemalle ja käykääpä sisään siitä. Kyttyrälohet alkaa nousta näihin aikoihin, sinänsä hyvään aikaan täällä liikkeellä. Et nyt tuossa katsottiin, että ihan varmasti ensimmäisiä kyttyrälohiparvia tässä meidän Polomakin seurantapaikalla on ollut 20. päivä kesäkuuta. Kaikuluotaimet raksuttavat Norjan puolella, mutta datan perkaus tapahtuu Utsjoella tutkijoiden työpöydällä. Tämä seuranta on pikkutarkkaa työtä. Laitteita pitää hienosäätää keskellä jokea, miltei joka päivä. Kyttyrälohet tulee usein aika isoissa ja tosi tiiviissä parvissa. Pelkkä kaikukuva ei aina riitä lajin tunnistamiseen. Lopullinen vahvistus saadaan vedenalaista videosta, joka kuvataan aivan luotaimen vieressä. Sanoisin, että 18 kyttyrälohta ja kaksi Atlantin lohta on tässä parvessa. Pato seisoo Tenossa, mutta joki kuhisee silti vieraslajeja. Este saatiin pystyyn vasta heinäkuun alussa, ja se oli liian myöhään. Tuhannet kyttyrälohet ehtivät jo luikahtaa ylävirtaan. Onko meillä kaikkea siellä? Kai meillä on. Naru ja työkalupakki. Noniin. Mika Aikion huoli lohenpoikasten pääsystä merelle on otettu tosissaan. Tutkijat ovat käärineet hihat ja nyt joella selvitetään, mitä vaelluspoikasille todella tapahtuu. On kohdekaloja. Nyt olisi sitten hyvä saada ne tänne. Panu ja Nikolas meni nyt kokemaan tuota rysän perää. Se on nyt ollut vajaa 10 tuntia pyynnissä ja siellä on kuulemma jonkunlainen määrä nyt kalaa. Kysymys tässä hankkeessa on se, että hidastuuko se vaellus siinä padon lähialueella. Kasvaako niiden poikasten kuolleisuus esimerkiksi saalistuksen takia siinä lähialueella vai ei. Lohikannat voi aika huonosti ja halutaan niin kuin jokainen kalayksilö pitää mahdollisuuksien mukaan hengissä ja hyvässä kunnossa, niin sekin tässä on tärkeä puoli. Että pyritään tosiaan tekemään kaikki toimenpiteet mahdollisimman niin kuin tehokkaasti ja kalaystävällisesti. Nukutuksen jälkeen kala saa sisäänsä lähettimen, jonka avulla sen liikkeitä voidaan seurata. 163 ja 3 ja Kyseessä on vaativa toimenpide, joka suoritetaan eläinlääkärin valvonnassa. Tikkiä vähän kiinni muutamalla kirurgin solmulla. Samalla kun Pohjois-Euroopassa rakennetaan patoja ja viritetään loukkuja kyttyrälohen torjumiseksi, muualla lajia käsitellään teollisena elintarvikkeena. Se oli minullekin yllätys, että Yhdysvaltojen ja Kanadaan istuttavat noin 1,5 miljardia kyttyrälohenpoikasta vuosittain. Riekalaiset ja hirviöltä näyttävät lohet eivät houkuta syömään eikä pyytämään, vaikka todellisuudessa kala on yksi maailman tärkeimmistä kaupallisista lohista. Me ollaan nähty paljon kuvia siitä, kun se kala lopulta hajoaa tonne jokeen. Mutta me ollaan nähty harmittavan vähän kuvia ja materiaalia siitä kalasta, joka nousee sinne jokeen, joka on erittäin kaunis, värikäs ja siellä on pieniä punaisen vivahteita kyljessä ja kuitenkin se hopeen kiilto niin kuin lohikalassa on. Se oli vilkas, se oli nopea, aika vahva. Parikin kilosessa kalaksi, niin tosi kova teki. Tuhansien kalojen invaasiolla saattaa olla synkkä varjopuoli. Tilanne on uusi ja tietoa ei ole vielä tarpeeksi. On potentiaalisia riskejä, että jos kyttyrälohikannat lisääntyy ja niiden määrä kasvaa uusiin mittoihin ja runsaasti, niin siitäkin voi olla omat riskinsä sitten meidän alkuperäisille kalakannoille. Aika ison näköistä on tämä mätipallero kyllä tässä. Otetaan talteen. Voisi melkein maistaa sitä. Aika rasvattoman näköistä on. Mä en tiedä mikä tuossa on. Onko tietoa? 5. 5%. Joo. Joo. Eli tämähän on vähän rasvaisempi kala kuin Atlantin lohi. Ja sitä myöten todennäköisesti myöskin niin kuin pikkusen vähemmän raskasta. Tämä mätihän on niin kuin ylivoimaisesti myöskin kaupallistettavissa. No me ollaan kyttyrälohta kokeiltu jalostaa ja sitten niin ihan nuotiolla paistettu, niin sehän on hyvä kala. Ja olen siitä kokeillut myös muutamia tuotteita valmistaa. Suolattiin ne eilen ja fileoitiin ja nyt katsotaan hieno spotti tosta ja pistetään kalat tulille. Tää on tämmönen pikkusavustuslaatikko ihan ehdoton etenkin lohikala hommissa.
Jaa, mistähän sitä nyt valitsisi parhaat palat tästä tietenkin. Tää on ihan super pehmeetä siis tää liha ja aika semmonen makean makuinen. Minä jopa ehkä enemmän tykkään tästä. Eli meidän kalaopaskoulussa niin meidän erityispiirre on se, että me pystytään operoimaan täällä koko Pohjoismaiden alueella. Sitten aina pyritään olemaan, kun tulee uusia asioita, niin pyritään olemaan niistä kartalla. Niin kuin tää kyttyrälohi nyt, että ollaan koko ajan kärkkymässä, että mitä tuolta maailmalta tulee ja minkälaisiin haasteisiin pitäisi tarttua. Jo 2-vuotiaana kala on valmis ruokapöytään. Tästä luonnon omasta tehotuotannosta otetaan ilo irti esimerkiksi Alaskassa. Osavaltion 3. suurin teollisuuden ja elinkeinohaara muutamia vuosia sitten oli kyttyrälohi ja lohisäilykkeet. Jos täällä nyt olisi mahdollisuutta sitä ostaa ihmisiltä, niin varmasti ostaisin ja sitten pyytäisin tietenkin itsekin ja valmistaisin siitä erilaisia lohiherkkuja. Voiko kyttyrälohta syödä enää joen yläosilla? Kysymys on kilpajuoksusta aikaa vastaan. Reilun parin viikon joessaolon jälkeen kalan liha alkaa heikentyä. Osa niistä kyttyrälohista tänne päästyään on jo selkeästi tummuneita ja osa on todella hyväkuntoisia. Vuorokaudessahan ainakin Atlantin-lohet ne ui tähän ja ne menee tosi vauhdilla ylös ja uskon, että kyttyrälohet on vähän samanlaisia. Kyttyrälohesta puhuttaessa meidän pitää muistaa se, että se on luontaisesti laji, jonka kannat vaihtelevat todella voimakkaasti. Kyttyrälohtahan on saatu Tenolta jo tuolta 60-luvulta lähtien ja siellä on muutamia semmoisia kohtuullisia kyttyrälohivuosia ollut esimerkiksi 70-luvulla, mutta silloin puhutaan niin kuin muutamista tuhansista kalayksilöistä. Epävarmuus, joka on sille lajille tyypillistä, ja sitten tämä joka toinen vuosi syklisyys, niin ei niiden varaan voi rakentaa niin semmoista pitkäjänteistä liiketoimintaa, mutta se olisi semmoinen mukava karnevaalikala. Eli silloin kun sitä on, niin sitä kannattaisi hyödyntää. Otetaan niin vähän levää paikka. Jes, vaan. Aikamoinen te. Kyllä se kannatti perhoa viuhtaa. On siis tosi paljon poweria. Tää kirjolohi kertaa 10. Se älytön vetämään. Monta parinkymmentä metrin spurttia otti tossa. 50 minsaa sitten. Toinen kävi kiinni ja ensimmäisessä spurtissa katkas siimat. Kun puhutaan Tenon alkuperäisestä lohesta, on syytä jättää karnevaalitunnelma siksi. On todella iso vaara siitä, että Atlantinlohesta voi tulla seuraava dinosaurus, eli laji, joka tässä maailman olosuhteiden myllerryksessä tulee häviämään kokonaan. Ihan muutaman vuoden sisällä meidän Atlantinlohikannat täällä Tenossa on jyrkästi romahtanut. Lähes samaan aikaan kyttyrälohien määrät on niin kuin eksponentiaalisesti eli moninkertaistuneet, kasvaneet valtavasti. Kyttyrälohi ja Atlantinlohen ahdinko. Liittyvätkö ne yhteen? Totuus on, että joessa ne elävät eri maailmoissa. Poikaset eivät kilpaile ravinnosta joella, eikä kutupaikoistakaan tule kiistaa. Samaa koko luokkaa kaikki tuohon noin 3,5 sentin molemmin puolin. Kun lohi on aina ollut poliittinen kala. Nyt kun sitä lohta ei ole ja sillä ei voida niitä valtakamppailuja käydä, niin nyt on jo hyvin vahvat merkit siitä, että kyttyrälohi ollaan kampeamassa siihen pöytään kiistakapulaksi. Mitä tapahtuu, jos kyttyrälohiarmeija vyöryy Itämerelle? Tämä uusi uhka, tai näkökulmasta riippuen uusi resurssi, laittaisi rantavaltioiden kalastuspolitiikan uusiksi. Kyttyrälohi kolkuttelee jo porteilla, sillä lajia on tavattu Tanskan merialueilla ja virtavesissä. Mutta tässä piilee mahdollisuus. Toisin kuin Jäämerellä, jossa tiukka lohensuojelu sitoo kalastajien käsiä, Itämerellä tähän uuteen lajiin voitaisiin päästä käsiksi joustavammin. Joka toinen vuosi Tenojoellakin voisi olla karnevaalit käynnissä. Tämä vaatisi vain järjestelyitä ottaa uudesta tilanteesta kaikki irti.
niin meidän pitäisi päästä kalastuksen säätelyssä siihen, että näiden muiden kalalajien kalastusta niin säädeltäisiin semmoilla kalastussäännöillä, jotka sopisivat siihen paremmin. Ja yhtenä esimerkkinä on se, että tämänhetkisessä kalastussäännössä niin ulkopaikkakuntalainen eli matkailija voi kalastaa kyttyrälohta ainoastaan yhden käden perhovavalla ja aika keveillä välineillä. Se karsii heti puolet potentiaalisista meidän matkailuyrittäjien asiakkaista pois. Kyttyrälohessa piilee valtava potentiaali, niin ruokapöydässä kuin matkailussa. Mutta mitä tehdään niille raadoille, jotka märäntyvät joen rannoilla? Voisiko niistä tuottaa bioenergiaa? Mä sanoin, että se toimii oikein hyvin. Että mulle käy kaikki tämmöiset niin kuin vaihtoehtoiset polttoaineet. Kun öljystä pitää päästä eroon, niin sehän olisi oikein hyvä, että meillä olisi tämmöinen biopolttoaine. Ja sitten syksyllä sitten noi erotuksista niin teurasjätteet sinne ja pannuporiseen. Kuulostaako utopialta? Ei se ole. Norjassa kalanraadoista tehdään jo energiaa. Suomessa ilmiö on kuitenkin niin uusi, että pelisäännöt ja käytännöt hakevat vasta muotoa. Mitä tapahtui niille lohen smolteille, jotka vaelsivat joessa pikkuruiset lähettimet sisällään? Tutkijat saivat karun vastauksen. Vaikutus, mikä kyttyrälohipalolla oli se, että ne ei kyllä uinut ne poikaset sitä suoraan läpi, vaan ne jäi pyöriin joksuksi aikaa siihen padon yläpuolelle. Ja se on aina huono ominaisuus niiden poikasten kannalta, eli siinä vaellus hidastuu ja predaatio, eli tämmöinen saalistuspaine kasvaa. Vaikka jättimäinen pato on tehokas ase kyttyrälohta vastaan ja kätevä tapa kerätä kalaa bioenergiaksi, se on samalla kohtalokas este Tenon alkuperäisen lohen poikaselle. Se aistii, että siellä edessä on jotain esteitä, se pysyy vähän kauempana, tulee hyvin varovaisesti katsoa, mitä siellä on. Mikä on kyttyrälohen tulevaisuus? Vuoden 2025 ennusteet olivat hurjia. Joelle povattiin jopa 500,000 kalaa, mutta määrä romahtikin puoleen vuoden 2023 huipusta. Tenon kokoiseen jokeen voi teoriassa nousta useita miljoonia, jopa 5 miljoonaa kyttyrälohta, ja sillä alkaa sitten olemaan kyllä jo radikaaleja vaikutuksia. Vaikka kantojen suuri vaihtelu tekee pitkäjänteistä suunnittelusta vaikeaa, lajin tarjoamaa potentiaalia ei kannata sulkea pois. Yksi asia on silti varma. Tenon alkuperäisen lohen, maailman mahtavimman kalan jättämää aukkoa tämä uusi tulokas ei pysty koskaan täyttämään. Toivoisin, että tavallaan löydettäisiin niitä uusia väyliä sitten Tenon hyödyntämiseen ja ton joen niin kuin arvon ylläpitämiseen. Että olisi jotain tekijöitä, minkä takia palata sitten takaisin myös niiden ihmisten, joilla se on ollut se kalastus se juttu. Täällä olevat ihmiset, nehän on selviytyjiä. Ja ne joutuu aina jonkun uuden asian äärelle. Täytyy ratkaista jotenkin sen. Kun puhutaan elämäntavasta, joka on ollut läsnä joidenkin kohdalla 70 vuotta, 60-70 vuotta. Puhutaan niin pitkästä ajasta, että sitten jos yhtäkkiä pitää alkaa muuttaa niitä omia tottumuksia, niin se ei ole helppoa.